Me ollaan valmiina, tai mä oon valmiina. Arvaa, mihin mennään. Kerro. Meillä on tämmönen sienestä ja luukki päällä, kuten huomaa. Me kuvattiin eri aikaa video, jossa me otettiin skapaa siitä, kumpi kerran mustikoita enemmän tunnissa. Ja te toivoitte lisää sen tyylisiä videoita, niin nyt mä oon täällä mun pikkusiskon kanssa. Mä otan sen tilit tähän ikään ottaa seurantaanne. Ja tänään otetaan skapaa siitä, kumpi kerran enemmän tunnissa sieniä. Ja tarkennuksena suppilovahviroita. Mä tiedän, mitä ne on. Tiedäthän sinä, mitä ne on, kun mä näin, siinä on reikä siinä keskellä sientä. Kyllä sä tiedät. Mulla on semmoset sienimetsät täällä, että koordinaatit en teille voi paljastaa, koska se on aarre. Jos mä en tuu takaisin, niin muista sit soittaa mulle perään joku. Tossa? Juu, mikä tää on? Sienikassi. En, valitettavasti en ole mikään ammattilainen näissä hommissa. Ai tämmönen, ja sit mennään niinku näin. Ja ollaan tälleen siellä niinku. Voit ihan päättää miten, voit vaikka laittaa päähänsä, jos nyt se olisi mulla kuin lasisiru varpaas. Älä yritä heti aloittaa pohjustaa tätä, että miksi sä häviät. No niin, tähän käteen, sisko. Ja miten mä saan? Ei noin. Mitä? Mitä mä teen? Näin ja krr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 
mitä tehnyt sunkaan tätä. Sieni asuu. Valmiina. Täällä olisi pari innokasta sienestäjää, mutta ne talloo kaikki sienet aina, niin ei teitä voi ottaa oikein mukaan. Ei voi ottaa. Kato, siis nää osaa hommansa. Mikä sun lemppari sieniruoka on? Mitä helvetin niitä nyt sitten mukaan on? Sieni kastike ja sieni kiitto. Kaksi vaihtoehtoa vai mitä sä teet sienet? Sieni risotto vai? Sieni risotto, sitten on sieni piirakka, lopeta. Ei kun siis mä rakastan sienikeittoa ja sienikastiketta. Joo, tehdäänkö silleen, että voittaja saa... Eilen me syötiin. Niin syötiin mä tein. Oliko se sun keräämiä? Oli. Ei varmasti ollut. Oli. Muija hyökkää kimppuun. Varoitte, että kompastuu. Yeah. Tai kompastuu, ihan sama mulle. Pikkupetva, oh my god, täällä on kurasta. Juu, mä otin mun omat kengät tänne, kun sä sanoit. No mitä nää on kalliit? No kuule, niin on mullakin Balenciagat ja lasset. No noi on kyllä aika ikävanhat jo. Et en tiedä paljon sais noista enää. Liiku. Mä en jaksa, mutta siis niin olin sanomassa, että meillä on tässä vaan tämmönen betti, että voittaja niin saa toisen sienet, koska sienet on erittäin kalliita ja... Saidaanpa sitten pyydystää myrkkysieniä. Olemme saapuneet sienimestolle, nyt mä näytän, mikä sulle nämä on suppilovahveroita, kato tuolla. Eli näitä me kerätään. Noin pieniä! Ei kun niitä on myös isompia. No mä aloitan nyt sitten. Tää? Nyt mä saan... Mä oon ihan täällä syövereissä. Tuolla on sikana. No niin, mä laitan ajan päälle. Häh? Minä menen. Et mene. Mä sain kaksi omaa joholla. Ajanotto. Vessahätä. Aika nollaa. Aika alkoi nyt. Noni, mene pois tieltä. Mitä? Mikä toi nyt näin? Anna se mun sienipussi tänne. Ai vittu, mulla on kuin lasisiruu. Se on sieni. Mä näet saa sitä, missä on kaksi jo. Huomaa, että Viki ei paljon metsässä käy. Mä tuli ihan vähänkin teikki naamaa. Tässä on pieni, otetaan sekin. Mitä? Mä näet tälle mitään! Nyt mä kyllä seuraan. Mulla on jo kolme sientä. Tänne me! Hei, oh my god, tossa on enemmän. Missä? Siirry sivuun, sä astuit niitten päälle. Viki! Oikeesti, ei noit lasketa, ne on ihan hiiren pieniä. Kyllä kaikki sienet lasketaan, mitkä... Lisää! Mikä sanoit, olisit sanonut, että nämä on näin pieniä, se olisi ottanut sen lukulasit mukaan. No joo, onks nää niitä? Nämähän on vaan varsia, kuka on ottanut vaan päädyt? Sinäkö? En. Päädyt, kun kansi. Täällä löytyy, mutta nämä on kuivia. Toisaalta, kyllä nyt varmaan nekin lasketaan. Otetaan nekin. En mä nyt kaikkia kuivia ota, mutta muutaman. Tuosta, löytyykö Viki? Täällä on lisää. Mä löysin just 10. Hei ihan oikeesti! Täälläkin on ihan sikana. Katso, mitä sä sinne tulit? Missä mukaan? Nämä kaikki on siis aivan hemmetin pieniä. En nyt näe silmillä. No niin, mä tuun sit tähän vielä. Mä en näe enää. Oh, kato! Ah, mitä? Ei vitsi, kännykkä! Oikeesti, mä lähin vaan! Yes.
Miten sä et löydä, kun mulla on koko aika tötteröt kädessä? Kattokaa paljon täällä on näitä, huhhuu. Oh my god, kattokaa! Näin paljon! Täälläkin on ihan sikana, katso, mitä sä sinne tulit? Missä mukaan? Nämä kaikki on! Siis aivan hemmetin pieniä, en nyt näe silmillä. No niin, mä tuun sitten. Tää on huijasta, koska sä tiedät nää paikat jo. Sä oot varmaan ottanut videotkin näistä. En tietenkään oo. Noin. Niin se vaan iski mun napahille. Sä paitsi sä kävelit tämmösten ohi. No just täällä sun perseen takana mä nyt poimin näitä. Kato. No kato, mä otin näin monta sientä tossa sun takaa. Ei noi oo niitä. Sä olisit meillä reikä. Näissä on reikä. Oho! Mäkin löysin! Ihan jäätävän! Mitä? Yleensä niitä löytyy niinku tämmöisistä paikoista. Kato täällä Patri Ström asiantuntijana jakamassa teillekin sieni-intoilijoille tietoa. Sitten joku käynyt jo nappaseen ne. Täällä on ehkä muutama tämmönen ihan superpieni vajalella. Otetaan ne. Katsotaan paljon on kulunut aikaa. Odotas. 9 minuuttia. Oh, tuolla! Ai perhana! Mä en tiedä... Ei. Nyt löytyy vaan tämmösiä niin pieniä. Oi, kattokaa, nyt löytyy paljon. Ui, tässäkin on tosi paljon. Jehe! Mä niin tykkään käydä sienestä, on tosi terapeuttista. Tai ylipäätään niin kuin metsässä lenkkeillä, varsinkin tälleen syksyisin. Tässäkin on ihan mukavan kokoinen. Suppilövähverö. Kantereelle mä en ole löytänyt tänä vuonna ollenkaan. Näin paljon löytyy ainakin tosta pienestä kolosta nytte. Sisko tuolla jossain huutelee, mutta mä en nyt paljasta mun sijaintia sille, koska se iskee tänne saman tien. Jotta tulee lisää. Tänä vuonna on selkeästi paljon sienestäjiä, koska ihan niin paljon ei löydy, kun viime viikolla oli kaikki napsittu sieltä. Mutta nyt mä lähden näyttämään sulle ihan hyvän rotkopaikan, missä niitä on. En oikeesti enää jaksa tätä nyt. Ei täällä ollutkaan nyt, ne on taas käyty. Ai. Tää on ihan hirveetä sää meissä. Eikä ole, ai sori. Mitä sattuu? Pitääkö tämmösiä reittejä nyt mennä, että joka ikinen keppi tulee naamalle? Jättimäinen. Täältä löytyy tämmönen paikka, missä on ihan superpallo, mutta nämä on kaikki vasta tuloillaan. Tossakin on pari. Otetaan ne. Mitä se Victoria tekee? Täältäkin on kaikki jo napsittu. Mäkin otan pienen. Täältäkin on kaikki viety. Voi ei! Tässä on yksi pieni. Otetaan se. En tiedä, mitä nyt on tapahtunut, mutta mä oon käynyt kaikki nämä mun niikun despot. No tossa on yksi. Terve. Nyt jotenkin niinku on huono tuuri näiden sienien kanssa. Nyt on yleensä ollut ihan sikana, tossa on kuihtunut jo. No joo, tää on kyllä tää spotti, mutta ei niitä enää täällä oo. Siis tää on ihan semmonen seuraa johtajaa leikki. Nyt Victoria kävelee kirjaimellisesti kiinni. Etkö mä löydä niitä suppiloita täältä? No monta sulla on siellä sun kassassa? Nyt on mennyt 40 minuuttia kohta. Ei ole. Onko siellä... Mitä sä olen löytänyt? Kokeile mun kassia, paljon se painaa. Jep, älä riko niitä, senkin katkeraa. Eli 35 minä on mennyt ja nyt katsotaan monta sientä Viki on löytynyt. Viki! No! Mikä toi Viki? Sä lupasit löytää hyvä spotti, tos sellaista ei oo kyllä näkynyt. Onhan! Ei ole. Tää nyt istahtaa ja samalla etsiä. Juu. Yleensä niitä löytyy tämmösten vierestä. Mut tässä on jotain toisia. Tuolla. Tässä on yksi. Mitä sanoit? Naama kutisee. Kutiseeks sulla? Mä löysin taas pari. Kattokaa, tää on tämmönen kunnon iso rypeä. Mä tulos tän, mä jätän ne kunnioittu hakemaan sen. Kattokaa paljon täällä on tulossa näitä. Ihan täynnä. Tästä voisi ehkä ottaa kyllä muutaman. Jälleen kerran löytyi. Katsopas Vikit. Oho, tuli multineen päivineen. No niin, katsotaan paljon on mennyt aika. Aika.
44 minuuttia 53 sekuntia. Mitä nää on? En mä tiedä. Heitä älä yritä. Eiks tää on muka suppilo? Mutta sitten et ottanut tätä. Tää oli suppilo. Hei, se oli mun paikka. Nyt lähet. Täällä. Näitä. täälläkin on. Meillä on aikaa vielä 10 minuuttia vikiettiä. Taas löytyi yksi vähän isompi. Sen takia ne piti kato huuhdotaan. Ja? Sen takia ne huuhdotaan. Pitäis polttaa roviolla. Viki sanoi just, että siltä tuntuu, että se ongelma on se, että se talloo ne. Sen takia se ei muka saa niitä kassiinsa. Ai, mä sain kaksi isoa. Oho. Vikat 10 minuuttia. Odotan innolla, että näen mitä mun pikkusisko on löytänyt. Taas nää kaikki nyt sitten tästä. Oho. Tule. Vikat minuutit, me ollaan jo tien varressa, sitten mennään katsomaan meille kumpi on voittaja. Viki on kuulemma nyt näillä vikoina minuutteja löytänyt tosi paljon, niin voi olla, että se on kirinnyt ja... Tosi paljon ihan. Otetaan yksi. Lähepäs kitkäriä. Tuolla on joku ötökkä. Vihaan ötököitä. No tuolla, hei täällä löytyy apua, kännykkäkin. Hei ihan oikeesti näet. Nyt tää ei niinku oo yhtään sit mun ala tää. Onks tää? 3, 2, 1. Ja aika. Keppeä hiukset täynnä. Olemme saapuneet meille ja nytten mä laitan ne teille mun sienisaaliin. Seuraavaksi on Vikin vuoro. Tunnissa. Ne ei nyt ihan häppöne, mutta... No aika paljon. Tämmönen on mun. Ja sitten paljastapa sun. No? No en mä nyt tiedä, kannattaako sitä tehdä. Tää on aika turha tää video täällä. Tää on nyt. No. Näytän nyt, mitä sä sait tunnissa kerättyä. Sä painostit mua lähteen. Koska tunti tuli täyteen. Viki! No ei ne tuu täältä. Ei hyvä niin. Yksi vielä jäi. Me vielä sanottiin, että voittaja saa toisenkin niin sienet. Niin mitä sä luulet, että mä teen noilla sun parilla sienellä? Mun saaliin se versu. Älä koske toisen saaliin. Versus Vikin saalistu. No kyllä mulla on nyt yksi ihminen syvä. Tunnissa. No ai toi sun pää häppäni. Kuule! Mä sain vielä aika isoja. Et koske mun sieniä, nyt nää on mun. Me sovittiin. Ai sä oot tässä arvosta antanut mun omia sieniä mulle vai? Ai mitä? Sovittiin, että voittaa saa toisenkin. Joo, mä sain niin vähän, mitä sä teet niille. Mä sain sulla 4 sientä, ne tulee yhdellä lusikallisella alas. Hei, jos te haluatte, että mä kuvaan enemmän Victorian kanssa videoita, niin laittakaa peukut pystyy videolle ja saa ehdottaa, mitä me kuvattais. Meikäläinen poistuu jättipotin kaikki lähtee kotiin tyhjinä. Joo, mä enää kuvastuis mun kanssa. Moikka! Moi!